Tervetuloa Sipan jatkepäille. Tällä kertaa jatkettaisiin tämän lohkon kasaamista, joka jäi viime kerralla kesken noiden väärän kokoisten hylsyjen vuoksi. Eli kun näissä kivoissa ARPn pulteissa käytetään tämmöisiä 12-kantoisia hylsyjä. Elikkä tuon näköisiä hylsyjä, mitkä ei ole niinku ihan... Tai siis pultit on tollaisia 12-kantoisia ja hylsyt pitää totta kans olla, mitkä ei ihan normaaleja niinku... Onko edes täällä? Niinku tuollaisia normaalia hylsyjä ja meillä oli näitä 12-kulmaisia vaan 1/4 tuuman hylsyjä, niin piti jotka sitten ei näköjään kestänytkään tuota voimaa, niin piti käydä ostamassa tämmösiä 3/8 tuuman hylsyjä, mitkä passaa suoraan myös meidän momentti ja vaimeen, niin saatiin tuo lohkon pultit kiristeltyä loppuun. Mutta ei mennyt poikki tällä kertaa. Mutta ei siinä vielä kaikki, me ollaan nimittäin tässä koko päivän ähelletty, että saatu tämä lohko takaisin tähän kuntoon, mitä se oli aikaisemmin. Nimittäin täällä on tämä meidän vanha moottori. Minä sitä aiempaa videota editoidessa huomasin siinä videolla vasta, että tuolla on tuolla kolmospytyssä tuommoiset ihme kolot, mitkä tuolla noin näkyy tummana. Nämä ihan täällä tuntuu selvästi sormeen nämä kolot täällä kummatkin. Ja no ei oikeasti huomattu ennen kuin pistettiin männät paikalleen. Nyt mulla on tuo valkoinen rätti tuolla merkkaamassa noita. Jos mä otan tuon rätin pois, niin noita koloja oikeastaan näkään enää tuolla ollenkaan. Että sen takia me ei aikaisemmin huomattu ennen kuin männät oli paikallaan noita koloja tuolla pytyssä. Niin. Me otimme sitten tästä lohkosta nuo osat pois ja kaivettiin tuota hyllystä tommonen 400 000 ettu varalohko, missä luultiin, että siinä on vähän pykälää täällä kutospytyssä, mutta eipä siinä ollutkaan, se oli vaan karstaa oli paljon enemmän täällä pyty yläreunassa ja sitten tuntui, että siinä on pykäämää, mutta itse asiassa tämä lohko, vaikka täällä on ainakin auton mittarin mukaan ajettu yli 400 000 kilometriä, niin tämä oli paljon timmimmässä kunnossa, että piti vielä noita männärenkaita ihan karvaperäviilata lisää, että saatiin ne kohilleen, mutta nyt on siis varmasti eheä lohko. Ja tämä on itse asiassa vanoksettoman M50 lohko. Ja tämä on sitten, edellinen oli vanoksellisen M50 lohko. Näissä on pieniä eroja, että katsotaan miten ne tuleeko vastaan. Toki tuo meidän alkuperäinen lohkokone on kaikilta osilta vanoksetta M50. Mutta meillä on myös M52 osia, niin katsotaan tuleeko mitään ongelmia. Kaipa se siitä selviää. Ja nyt meillä on sitten vihdoin ja viimein saatu IP:stä tilatut tämmöiset jakopääosat kaikki. Täällä on laahaimet ja kiristimet ja sitten tuolta löytyy ylemmän ketjun kiristimet. Täällä pitäisi jossain olla uudet ketjutkin tähän malliin näin. Tämä pelkkä alkuperäisenä BMW-osana tämä yksi laahain maksoi 90 ja sitten saatiin koko tämä ketjut, kiristin ja toinen laahain saatiin alle 90, kun tilattiin tarvikeosana. Nämä on varmasti ihan Pebin pilsteen osia, niin nämähän kyllä kestää ihan siinä missä vakiotkin kestää. Niin laitetaan uudet jakopääosat tuonne paikalleen. Mutta sitähän me pitäisi ruveta varmaan öljypumppua kehittelemään tähän paikalleen tähän lohkoon seuraavaksi. Siinäpä nyt meillä olisi tässä vasemmalla tämä vanoksettama M50 oma öljypumppu. Ja sitten tässä oikealla on tuo aikaisemmassa M52 lohkossa ollut M52 öljypumppu. Nämä näyttää sinänsä hyvinkin identtisiltä pumpuilta tuohon malliin. Otetaanpa sitten nämä roottorit täältä esille. Jospa se ero näkyisi tuossa, eli tässä vanoksettoman M50 öljypumpussa tämä roottori on paljon ohumpi mitä tässä M52 öljypumppu. Itse asiassa tuossa vanoksellisessa M50 pitäisi olla tämmönen paksumpi öljypumppu
ainakin osa numeroiden perusteella. Tai ei nyt semmoista vanoksellisen M50 öljypumppua käsillä tuolla tarkistaa, mutta olisiko tämä sitten, että vanoksen takia tähän on tullut tämmönen paksumpi öljypumppi, missä on enemmän tuottoa. No se nyt kun meillä on tuo turbon takia vähän enemmän kiertoa öljykierrolle tarvetta tuossa moottorissa mitä vakiona, niin ei varmaan kannata tätä M50. Hetkinen, sormi vuotaa. Apua saatana. Joo, jatketaan, ei se haittaa, minä korjaan se seuraavaksi. Niin. Lisääntyneen öljynkierron vuoksi niin ei varmaan kannata tätä vanoksettoman omaa öljypumppua, missä on pienempi tuotta käyttää, vaan käytetään tätä M52 öljypumppua. Tämä runkohan näyttää tosiaan samanlaiselta, mutta tämän kun pistän tuohon lohkon päälle. Näin. Näyttää sen passaavan, mutta en tiedä sitten näkyykö tuo sitten tähän videolle. Ei se varmaan näy. Mä sen näytän. Tämä pultin reikä ei passaa kohdalle, se on vähän vinossa tuolla. Se ei tosiaan sinne uppoa. Tuonne noin uppoa, mutta tämä reuna ottaa kiinni. Niin tämä pultin reikä pitää nyt seuraavaksi leventää vähän tänne suuntaan. Tässä on onneksi materiaalia porata, mutta tämä tosiaan porataan pultin reikä tämmönen sivummalle tästä näin, että saa tämä reikä passaa. Mutta muuten se tähän vanoksettoman lohkoon kyllä passaa ihan kunnolla tämän näin. Niin. Mä tajan tuo sormeni paikata ensimmäiseksi ja sitten ruvetaan porraamaan öljypumpun reikkaa vähän isommaksi tai leviämmäksi. Jospa se nyt välttää. Kaikkihan tietää nämä hienot hallilaastaroinnit vaan. Mutta nyt varttitunnin pitää siinä, niin pääsee tämä pultille reijän tästä näin leventämään tuolla pirralla. Joka näköjään sekin paska vuotaa koko ajan. Ja pääsetään pirralle ja levennetään tuo pultin reijä. No niin, testataan. Kyllä se siihen taas mennä. No niin. Nyt meillä on M52 öljypumpun runko tuossa M50 vanoksettomassa lohkossa kiinni. Ei muuta kuin pumpun putsaus ja sitten voi jatkaa kasausta sen jälkeen. Tai ehkä ei sittenkään. Katsotaanpa siitä tarkemmin. Ja tämmöistä aina kun näitä satana viritysosia laittaa tämä ARP hieno, tai se varmasti tästä grittilestä johtuu, ei näistä ARPn pulteista johtuu, vaan tästä grittilestä, niin tämä jää tämä kantamaan tämä pultti nyt tämä öljypumppua ylöspäin, pitää tuosta öljypumpun jalastakin ottaa vielä pikkusen pois. No niin, jospa se nyt siellä jos tahtoo tarkkaan näkyy pieni hajurako ja pumppu on tasallaan tuossa lohkossa, niin kyllä se siitä. Kunnon putsaus pumpulle vielä ennen kuin pistetään se paikalle. Vaan eipä laitetakaan. Palatapa vielä noihin ARP-pultteihin, koska YouTube-kommentossa joku viisampi kertoo, että jos ne vetää ARPn antamaan momenttiin, niin nämä laakeripuvut menee mutkalle ja laakerivälykset menee liian tiukalle. Ja niinhän tuossa näyttää käyneen. Eli otettiin pultti vielä kerran auki ja testattiin, että välykset on ok alle 70 Nm momentilla, mitä suositeltiin maksimiksi. ARPn ohje oli 60 jalkapaunaa, eli yli 80 newtonia. Ja pahoittelut loppuvideon huonolaatuisesta äänestä ja kuvasta, koska Nori ottaa oikean kameran hallille mukaan, ja kaikki nämä seuraavat videot on nauhoitettu meikän perunlaatuisella kännykkäkameralla. Eli koittaa kestää. Onko se pultti nyt otettu pois moottorista? Ei. Ei. Se on siellä edelleen sisässä. Yllätkää se ottaa. Gynekologi ottaa. Niin katoppa, kun tää pistää väärinpäin. Katoppa. Katoppa nyt. Se on niinku epäkeskus sinne, että se ei mene sinne. Mä katon monta milliä sivussa. Täällä on hirviä rakoa. Niin se pitää pistää oikein päin, se suostuu menemään. Nyt ei ole. Niin nyt se kato menee vasta siihen. Niin se taas on. No se Pemari ajatellut tuotakin.
Tämähän se internet sanoo. Mitä sä nyt teet? Kiristä. Me ei kokeilla tuolla levyllä sitä. Ei me tarvita kokeilla sitä. Tällä. Mennäänkö suoraan siihen 6? Niin, memman Newtonia. Pistetäänkö asteittain? No voit se sillä pikkusen niin ottaa ekaa siihen. Sillä katsot, se asettuu eka ainakin, kun se ei pohjassa. Tää mä katson tätä videoita, mitä sähköä on. Ne on ihan vitun kalliita. Oliko se nyt se 60? Kaitsepä se oli. Täällä varmistan sen Ei muuten sitä YouTube-kommenteissa, mitä se sanoo sen ruottalainen kaveri, mutta mun mielestä se sanoo 60 newtonia maksimissa. No niin, ja taa pois. Ei ollut sitä rasvaa, eikä se silloin kiri vähän erilainen. On siellä, kato siinä vanhaa rasvaa sinnekin. Melko sotkevaa tämä arpirasva. Niin. Se levisi tämä, mutta nyt näyttää ihan liian tiukkaa. No voi vittu. No se on justiinsa 0,05, niin se on ok. Ja ei muuta kuin viimeisen kerran läjää vihdoin ja viimein. Helvettiin, kun nää silikonalla olet kiinni. Tää on mukavaa nyppiä irti. Mikä? Ne on kyllä aina mukana. Tässä on hauskaa homma. Sinne päin. Tee se siinä näköisellä. Olisi mä voinut tuo öljyn jalankin pistää kiinni tuohon eka. Voi vittu mitä hommaa. Sunnuntai. Niin olisi rapulla ja silti ei ole. Niin. Silti ihan pihan. Niin annapa pikku räikkä ja 10 millinille sen altaan. Voi täällä oli jussi uusi pilli. Kun minäkään tiedä enää missä ne on, niin lähdistäpä Nikoa etsimään. No se. On tuossa Tuossa oli 10 millinille. Mistä minut etsiä, kun... Sä kun olit kuulemma lomalla, niin mä oon tätä siivousta nyt tässä pari kuukautta sulle säästänyt. No niin, tässä on 3 vaihtoehtoa, miten päätään voi pistää. Nyt on oikein. 3 vaihtoehtoa. Siinä on pasi yksi vaihtoehto, miten nää se laitat. se on oikein. Ja se on oikein päin. Kato, kun tuo pisti äärinpäin, niin tää passasi muuten, mutta tuo oli vähän vajaa tuo imureikä. Jääkö se sihti noin päin? Jää sen. Eikö siinä oli 3 vaihtoehtoa? Testataan kaikki. Voi mä pistää toisinpäin sille, että se mennään tonne, missä mäntä on tänään. Grip. Oli. Nyt anna tänne. Water grip. Minkä näköinen alue tämä nyt oli? Hittuisen näköinen. Miten se saappi reuhaa nyt uudella pakolla? Vittu vähän reuha. Mitä? Ruostuko saapista pakopukki? Vittu koko putki oli. Pikku se oli vettä kerran vähän sisään. Pakoputki. Mullakin. Vittu kun se oli ihan reikäinen kato ja sitten enemmän siitä ja sitten kun lyhyitä matkoja ajan. Mullakin tänne aina tullaan kettu käymään. Ei kuitenkaan turpo ollut vielä niin väliä, että se olisi öljyä ollut täynnä se pakoputki. Ei kuitenkaan. Oli hyvä se sinun Audin väli vaan meni, eikö se välijäätelty tei pois ja Se oli se täynnä. oli 3 litraa öljyä siinä. Vittu, mistä sitä tietää vaan aloitella. Alkaa se turpo olla. Oli ne siivetkin sen verran iltä. Laakerittaa. Missä? Siitä on musta Audi turpo. Mm. Nekin lähti nykäisemällä se akseli. Sopivasti kun täällä pujottelin, niin se pakosiivet sieltä läpi sitä turposta. Mikähän momentti näihin oli? Mistäs pituusta nää tiivistet? Joo, 23 riittäniä oli tuo. Vittu kun teille siellä mitkä puutit. Sulla on hattu hyvä tyy. Helppoa, kun saatana lapsen hakkaa. No ei se kyllä ole. Häh? Ei se Meitä onkin Kiinaan ja kontin tangin korjaa neuvot, että vittu. Kato tuolla laitteella vitusta, kun minä tiedän saatana. Se on työmatka, ei oo semmonen sun sillä mitä voisi jotakin... lähiä matka. On siellä, sulla on siellä vapaa-aikaa. Niin on se tunti ennen kuin menee nukkumaan illalla.
Sitten muutenkin on väsynyt aikaerosta siinä. Niin. Kaljatkin. Oot siellä kaljalla käynyt No, joka katsotaan kalja. Pitää se. Niin, Se on virhe, jos menet johonkin paikkaan, että ota siellä alkoholin juomaan. Niin, se oli, kun löytyi vierestä kioski, mikä möi Hoe Gardenia, niin totta kai minä sitä. Se olisi varmaan saanut 20 settiä pullo kiinaista kaljaa, mutta vittu mä olisiko tämän. Vittu, meikä ei näitä puutteja voi muistaa. Tästä tämä. Oot pistänyt saapun myyntiin. Ei. Eikä et sä oo leimannut sitä. Ei se ole vielä leima. Enääkö pistää myyntiin? En tiedä, pitäisikö laittaa. Suapillu. Oon se sitä kokkela. Mitkä kokoiset nuo Paon kiertotankkien oli ne pultit, Petri? Aivan. Niin. Olisiko ollut joku vitu 11? No kun tuossa oli 11 ja 10 hylsiä, kumpikaan ei passannut niin. Niinku se välikoko. Niin 10,5 niin. Ei kun siis kun ne oli jotakin niitä Ei, mitä vittua ne toiset avaa. Mitkä passas suoraan tuohon. Niin se yksi välikoko mitä niistä puuttui, niin se oli just se. Meillä on tässä E12 ja E14, mä en tiedä onko E13 olemassa. Pakko siis se on ollut. Se pieni. Meni sinne yksi ollaan tuolla. Meni. Meni. Niin vittu, pitikö tämä paikkaa tämä rataa irti tässä vaiheessa? Piti se vissiin. Pitääkö se hitsata kiinni? Mitäs mietin, olisiko se pitänyt niin. Varmuuden vuoksi. Niin, tai pistää tikillä pikku täppä Niin. tuohon. Ei tuu noita kuumotuksia niinku tällä vielä minun autossa. Onko näin? No. Asiat tietävät. Onko näin? Näin. Tää on erilainen mikä tässä on ollut. Miten tuo oli noin tiukassa? Onko sitä sittenkään tarvinnut irrottaakin nyt? Ei vaan siis... Kun ei pitäisi olla tiukassa. Se oli. Se oli. Sitten näihin 10 newtonia. No ei tarvi olla tiukassa. No. Onko vähän öljyäkin tuonne pumppuun sisään, jos lähtee vetämään paremmin. Erityisesti hiekkaa mukana. Vittu minkä näköinen auto oli kuule Motonetissä eilettä, kun kävi siinä pihalla. Oliko tyni? Se Passatti, missä, okei, totta kai siinä oli ruostutettu konepelti ja vitusti kaikkia tarroja ja muuta. Ja sitten oli vittu se pakoputti tuli suoraan siitä konepelistä läpi sinne kahdenkertaisesti pätkä siinä. Nice! Se oli muutenkin se vittu ihan räjähtänyt näköinen se auto. Jos oli tarkoitus olla. En tiedä. Uusi ja hieno kiitävä ratastu. Onko tähän merkissä miten päivää tullut? Se on samanlainen. Näytetään se räikkäkin jossain. Tämä on samanlainen päivä. Tämän vuoksihan tässä oli tämä. Vittu. Näin. No niin. Se on hyvä. No niin, ja tämä 25 newtonia ja väärään suuntaan. Okei. Joo, tähän suuntaan. Höppyri. Jäpä ihan pikku täppäissä sitä pyörii. No, ei tarvi olla sen kummin. Tiedätkö mikä siitä hajuaa sitten seuraavaksi? No se katkee tuo öljypumpun akseli.
siinä laahailee menee. Koppakin. Koppaki. Tiivisteet missä? Tuo on koppa siellä. Se on taas tiivistelmä. Siitä. Vielä se tiivistys. Pikkusen ravoittaa, kato pukkaa. Katsellaan niitä pumppuja. Joo, etteköhän te tiedä, miten tuo etukoppa ruuvataan kiinni ja öljypohja samoiten, eli skipataan ne. Seuraavaksi otettiin sitten tarkasteluun RHD Engineering valmistava vauhtipyörä ja SR-asetelma ja mitattiin, onko tuossa yhdistelmässä paljon eroa vauhtipyörän kiinnityspinnan ja kytkien käpälien välillä. Nimittäin jos ne on liian kaukana toisistaan, meidän pitää tehdä jotain muutoksia, että kytkin irrottaa kunnolla. On siinä kuule senttieroa. Joo, meidän sitä käpälää muokattu. No kato nyt. Tuo pistää tuohon kohdalle. Noin. Se on siinä. Nyt tuo. Siinä on noin paljon eroa. Ei se olisi riittänyt se paksumpi päällä. No se olisi varmaan kuule just riittänyt. Ei, sitä nyt ei tähän. Ei sitä. Tuo ja kato se, mikä se käpälä. Niin siihen mikä kohtaa sen vainelaakerin kiinni, niin siihen hitsaa lisää. Teekö se joku putki pyöri? Siis semmonen pyöri ja semmonen puolikoon muotoiset palaset hitsaa siihen. Hei! Tiedätkö mistä me saadaan? Vanhasta painellaan. Ei. Otetaan, kato se kampuran ne kiilat. Nehän on puolikkoot sieltä. Jos me ehdetään ilman. On ihan semi-ok, pistä hyllyyn. Semi-ok. Semi-ok. No kato tuota hammasta. Katsoppa noita hammasta. Mitä? On se, joo, se on johonkin osuu. Poikkipari hammasta. Saat laittaa omaa autoon, en mä kiellä kyllä. Miten on tiukas? Tuo on vasara. Äkki. No. No tässä Tefassa kyllä. Tefan kohdassa uraa. No niin se on kaikissa. No, eikö sinä nouse sieltä? Eikö tämä niinku ihan turha idea? Tässä. No niin. Kato nyt. Just hyvä tonne puolikuun. No niin, siihen kun hitsaa ne. Seuraavaksi magnetilla pitää paikallaan. Kato tuossa noin. Kun rupee hitsaamaan. Mitä sanoo? Ja hitsauksen jälkeen lopputulos näyttää tämmöiseltä. Ei ihan saatu senttiä tuohon lisää, mutta päästiin kuitenkin muutaman millin päähän siitä, mitä vakiona on mitat. Eli riittänee. Niin muuta otetaan kone pois pukilta ja ruvetaan asentelemaan vauhtipyörää paikalleen. Tuo on tuo iso reikä vissiin. Niin on. Niin on. Niissä näkyy olevan lukiten palaaminen niissä puutteissa. Joo, niissä oli lukiteli. Perkele, sehän passasi. Joo. Mitkä puutit meillä edes oli tässä ennen? Vittu, ne ei ollut tämän näköistä. Eikä kun ne on siellä katsomassa tosi isoita paksuja. Niin ne ei edes passannut. Nää on nyt kuitenkin oikein. Täällä on tämä hollille, että saa nyt nekin riittää. Pistäkö ne oikein momentin? Mikä? En oo pistä. Paljon. Niin tappiiko se menee? Häh? Joo. Se on 130 se oikein, se loppuu 110 eikö loppuu. Niin tappii kun menee. Värrytön mä ristin. Joo, pistä ristiin. Ovis.
Vie vähän päälle. Kyllä. Onko kaikki? No niin. No siinä. Ruvetaan ruuvaamaan. Kai nyt oli tarvittu varmasti. No ihan helvetin. Taas menekäinen kikka. Tulee noin pienempi vissiin. No ohjuudireijät kyllä kato. Niin on pieni. Otappa ne niin. Miten? Asennoksi. Joo, se on siinä. Miten mä ite otan vähän? No näinhän sitten. Ota. Vittu tässä. Siellä on ne sormet. Näin. Eihän tämä me anna mennä loppuun. Ei se pidä. Eikö se purista? Pitää. Se on ihan että se puristas siinä. Ei mene oikein ajatella. No voi kylmä syy. Pyörätä sitä. Läpi. Nyt näytä sitä. Sehän muuten vastasi aika lailla. Se voi olla. Tapahtuu vaan. Jos kato vaikka pyörittelet, niin vähän vielä sormella sen siitä. Niin vähän eri asia, että ne poor. Näin meni ja näköjään tuo hukassa oleva holkkikin löytynyt. Se oli vailla jossakin. Niin. Tulipa katsottua siitä. Nehän jo tapultakin. Käytäkää sinne sinun lohkoon sen metallilla. No en jaksa. Mikä? Muuta on kiinnostaa. Mikä ei laittaa. Näistä olisi nauhoittaa tässä. Mennään muuta. Joo, tämä on taas tämmöistä vitu ähräämistä, kun meillä on vieläkään sitä oikeaa ohjuritappia tuon kytkilevyn asennukseen. Hän koittaa ahdistaa pultaa.
Sinne se lopulta luiskahti paikalleen ja kytkin haarukassa tuntui äkkiseltä olevan sopivan vähän klappia. Eli seuraavaksi nostettiin kone ja laatikko keulille. Tämä siksi, koska pakosarja on 1 000 000 kertaa helpompi ruuta paikalleen irtonaiseen kanteen kuin autossa paikallaan. Mutta siitä lisää ensi jaksossa.